suukappaleharjoitus. Tämä on hyvä harjoitus tehdä aina, kun aloitat soittamisen, ennen kuin olet vielä koonnutkaan koko saksofonia. Eli lähdetään siitä, että saisit soitettua yhden pitkän suoran äänen, joka ei värise tai huoju ainakaan tahtomattasi. Noin. Ja kun tämä suora ääni onnistuu, siitä voi alkaa harjoittelemaan sitten sen äänen laskemista alemmas. Eli vaikka ensin puolisella laskelta. Ja kun sä meet alemmas, niin voit ajatella tätä kurkunpäätä. Tässä mun kurkunpään liike ei nyt näy, mutta kun mä meen alaspäin, niin mä ajattelen, että se kurkunpää laskee. Ja sehän laskee silloin, kun esimerkiksi haukottelee. Eli kun sä saat tämmösen tunteen sinne kurkkuun, niin silloin se kurkunpää on alhaalla. Näytän. Eli tässä oli nyt kaksi ääntä. Sitten yritetään laskea sitä edelleen. Ja toki tässä tarvii myös kontrollia tänne ansatsiin, eli sun alueen lihaksistoon. Mutta se oikeastaan löytyy parhaiten kokeilemalla. Ja kun sulla on mielikuva siitä, että mitä pitäisi tapahtua. Sen jälkeen, kun sä saat jo laskettua suht montakin ääntä, niin voi alkaa harjoittelemaan intervalleja. Eli silloin otan mahdollisimman korkea ääni täältä, mikä sulta lähtee. Ja otetaan se niin kuin duurin perusääneksi ja siitä laskeudutaan duuria alaspäin. Tämä vaatii suht hyvää kontrollia sitten.